Hei! Aivan ihanaa, että sä oot löytänyt tänne. Mä oon aivan tosi innoissani tästä koko YouTube-asiasta. Tämähän on aivan täysin uusi aluevaltaus mulle. Ja kyllä mun pakko sanoa, että mä vähän jännittää tää ekan videon tekeminen. Mutta tää tuntuu siltä, että tää on nyt mun juttu. Niin kuin varmasti olette tuosta videon nimestä lukeneet, niin aiheena on semmoinen itsensä kehittäminen ja mä sanoisin ehkä että elämäntavat, mutta vähän semmoisia pieniä juttuja, millä kokee elämänsä paremmaksi, voi paremmin. Ja tosi paljonhan puhutaan siitä, että pitää olla paras versio itsestään. Ja joo, mut mä en halua olla jotenkin niin silleen ankara sen suhteen. Että mun mielestä toi parempi versio itsestään on parempi. Koska milloin sä ikinä tiedät, milloin sä oot parhain? Mun mielestä aina voi kehittyä. Totta kai joku piste on semmoinen, että siinä on tyytyväisempi kuin edellisessä. Ehkä jossain pisteessä voisi olla tyytyväinen, ettei edes haluaisi kehittyä enempää, mutta en mä tiedä, mä tykkään tuosta sanasta parempi versio itsestään kuin että parhain versio itsestään. Mä oon tosiaan Reetta. Mä oon 24-vuotias. Opiskelen ensimmäistä vuotta tradenomiksi. Oon jo alanvaihtaja. Mulla ei ole mikään mallikirjamainen lukiosta 6L ja siitä suoraan yliopistoon. Ja mä jossain vaiheessa koin huonommuuden tunnetta kyllä siitä, että mä oon 24 ja samaan aikaan lukiosta valmistuneet valmistuu jo yliopistosta. Ja mulla ei ole mitään korkeakoulututkintoa vielä. Mutta mä haluan olla myös esimerkkinä, että kaikki ei ole niin mene sen mallikirjan mukaan. Ja vaikka mä oon nyt 24-vuotiaana vasta ensimmäistä vuotta korkeakoulututkintoa suorittamassa, niin se on ihan okei. Ja en mä koe siitä enää mitään huonommuuden tunnetta tai että mä olisin epäonnistunut. Mä nimenomaan oon nyt vasta siinä, missä mun pitää tällä hetkellä olla. Mä oon viimeisen vuoden aikana kokenut tosi suuria harppauksia itsensä kehittämisen osalta. Mä oon uskaltanut tehdä vihdoin semmosia asioita, mitä mä oikeasti itse haluan, eikä jotain, mitä kaverit tai vanhemmat tai yhteiskunta haluaa multa. Ne asiat on välillä pieniä, välillä ne on isompia asioita. Konkreettisesti, jos halutaan antaa esimerkkejä, niin mä oon vasta nyt ihan äskettäin saanut itselleni semmoisen kivan aamurutiinin, että musta tuntuu, että mä rupean vihdoin nauttimaan edes vähän aamuista. Mä oon ruvennut postaamaan TikTokiin ja no nyt tää YouTuben tekeminen. Nämä kaikki on sellaisia asioita, mitä mä teen oikeasti vaan itselleni. Ja vähän lisää tästä, että minkä takia musta tuntuu, että YouTube inspiroi mua nyt, niin itse asiassa liittyen siihen mun aamurutiiniin, niin kun mä meikkaan, niin mä oon tykännyt katsoa itse YouTubea. Mä katson kaikkea just tämmösiä inspiroivia, vähän myös kehittäviä videoita. Niin YouTube on pullollaan. Mut mä en oo meinannut löytää mitään vastaavaa sisältöä suomeksi. Niin mä haluan olla se turvallinen, aito, inspiroiva, se, että joku voisi voida vähän paremmin näiden mun videoiden kautta. Niin mä haluan olla se suomenkielinen
Koska mä tiedän, että kaikilla ei ole mahdollisuutta katsoa niitä englanniksi. Tai että ei edes tiedä, että tämmöisiä on olemassa. Lisäksi musta tuntuu myös, että tämmöinen pitkien videoiden katsominen, ainakin mä toivon, että tämmöisten pitkien videoiden katsominen on vähän vähemmän kuormittavaa meidän aivoille kuin semmoinen jatkuva lyhyiden, esimerkiksi TikTok-videoiden katsominen. Täältä muistilistasta katson, että missä minun pitikään puhua. Niin tähän just, että miten mä oon kehittänyt itteeni, no lähinnä nyt viimeisen vuoden aikana, niin mä oon ruvennut lukea kirjoja just itsensä kehittämiseen. No on siellä ollut ruokavaliosta, taloudesta, mistä muusta, nukkumisesta, tästä kaamosväsymyksestä, tämmöisestä. Sitten mä oon aika paljon kirjoittanut just tämmöisiin vihkoihin. Vähän oon yrittänyt päiväkirjaa kirjoitella. Sitten se, mistä mä puhuinkin, että uskallus tehdä just niitä asioita, mitä niinku itse haluaa, niin se on ollut tosi tärkeä. Ja rutiinit. No, nimenomaan mä haluan harjoitella tässä. Tai siis minäkin harjoittelen, en koe olevani millään tavalla valmis. Esimerkiksi rutiinien kanssa mulla on tosi paljon ongelmaa. Mulla on nyt aamurutiini, se on jo mulle paljon. Mutta mä koen, että rutiinit on aika... Joo, se on tärkeää. Mutta ylipäätään semmonen mielen tason muutos. Se, että miten miettii ja puhuu sisäisesti itsestään ja mitä uskaltaa niin kuin unelmoida, miten ylipäätänsä niin kuin ajattelee. Siinä mä oon kehittynyt tosi paljon. Mutta ne on aika paljon myös siellä ajatuksen tasolla vasta, joten tässä mä koko ajan niitä mun kaikkia unelmia tuon oikeasti toteutukseen ja haluan kehittyä itse. Mä uskon, että näiden videoiden tekeminen kehittää mua itseänikin. Ja jos edes yksi ihminen inspiroituu ja saa edes jonkun pienen asian, josta hän kehittää itseään sitten, niin sitten mun tavoite on saavutettu. Muistakaa juoda vettä. Se on tärkeää. Nyt varsinkin näin vuodenvaihteen aikoihin, niin monethan tekee kaikkea uuden vuoden lupauksia ja ajattelee, että uusi vuosi, uusi minä. Se on hyvä aika kyllä. Tehdä tavoitteita, tehdä kaikkea, mutta pitää muistaa pysyä niissä. Pitää muistaa muistuttaa itteensä niistä. Ehkä tämä on sun merkki ruveta seuraamaan mun kanavaa nyt, niin sä saat pitkin vuotta muistutuksia erilaisista asioista, millä sä voit kehittää sun hyvinvointia tai sun henkistä kasvua, sun itsensä kehittämistä, jolloin sä voit olla parempi oma itsesi. Mä haluan nimenomaan just näistä teemoista puhua. Rutiineista, harrastuksista, no joo, liikunta ja syöminen, mutta ei mitenkään rajoittamalla tai älyttömästi, vaan silleen realistisesti. Just semmoinen mindsetti, unelmointi, ehkä vähän manifestointia, unelmakartan tekoa, puhelimen riippuvuudesta, tämmöinen dopamiinista, miten se vaikuttaa jokapäiväiseen arkeen tekemiseen. Tämmöisistä teemoista. Eli jos kiinnostaa, niin täällä minä tulen olemaan. Ihan nyt aloitetaan sillä, että tähän johonkin, en minä tiedä, laitan semmoisen,
että pääset seuraavaan videoon, eli unelmakartan tekoon. Tai niin kuin näet vähän, että minkälaisen unelmakartan mä oon tehnyt viime vuonna, tänä vuonna. Miten unelmakartan voi tehdä. Jne. No, siinä puhun lisää. Kiitos oikeasti ihanaa, kun katsoit. Hei hei!